Liana Cloud muuttaa käsityksesi markkinointi- ja viestintäteknologioista. Se, että pääset yhdellä kirjautumisella kaikkiin Liana Cloudin alla toisinsa kytkettyihin edistyksellisiin ratkaisuihin, mahdollistaa vaivattoman aloituksen jokaiselle työpäivällesi. Liana Cloudin alta löytyvät ratkaisut sähköpostimarkkinointiin, markkinoinnin automaatioihin, verkkosivustoihin, verkkokauppoihin, tiedotejakeluun sekä mediaseurantaan. Yhtenäisten käyttöliittymien ansiosta tiedät heti, mistä löydät tarvitsemasi ominaisuudet. Valmiit integraatiot lukuisiin muihin järjestelmiin helpottavat arkeasi. Myös kaikki tuki- ja asiakaspalvelu löytyvät vaivattomasti saman katon alta. Liana Cloud on pilvipohjaisten markkinointityökalujen alusta, joka tekee työkalujen käytöstä helppoa ja kitkatonta. Olemme suunnannäyttäjä datavastuullisuudessa.